Veikkausliigan kausiennakko jatkuu. Tässä jaksossa käsitellään keskikastia, 4 joukkuetta sieltä. Ja vieraaksi ollaan saatukin samenttinen ääni tuolta selostajakopeesta. Velja Engström, tervetuloa. Kiitos, kiitos. Mukava päästä mukaan juttelemaan Suomen futiksesta. Se on aina hauskaa puhua. Ja jos joku ihmettelee, että minkä takia Velja, että onko Velja joku vedonlyönnin ammattilainen salaiselta ammatiltaan, niin sen en tiedä onko, mutta sen takia sua ei ole tähän kutsuttu. Vaan mä pohjustan pienen tarinan tähän. Eli Keskiympyrä podcast, jos ette tiedä mikä on, niin käykää ihmeessä katsomassa. Siellä niin Ville Makkosen kanssa teitte viime kaudella esimerkiksi tuon kausiennakoveikkausliigaa. Ja kattelin sitä ja olin mykistynyt teidän molempien tietotaidosta veikkausliigaa. Ja sit sattui olemaan vielä, että olin tuolla veikkausliigan kauden avauksen tässä mediatapahtumassa Sanomatalossa. Niin siellä sitten tuli joku koputtaa yhtäkkiä olkapäälle ja sanoi, että moro Sami, mäkin olen positiossa. Niin siinä on syyt, minkä takia olet tässä lähetyksessä. Joo, en ole tosiaankaan mikään vedonlyönnin ammattilainen salaiselta ammatilta, vaan semmoinen niin kuin harrastelija. Ja joskus kokeili ehkä vähän enemmänkin käyttää siihen aikaan, enemmän niin kuin peesausmielessä. En ole koskaan mitään prosentteja itse laskenut, mutta huomasi kyllä, että kyllä se on kovaa duuni. Että sanotaan, että siinä vaiheessa, kun selostus on se kuitenkin itsellä se pääammatti, niin ei ole ehkä siihen vedonlyöntiin niin paljon käyttää aikaa. Niin se on semmoinen passiivinen harrastus, mitä tulee kuitenkin niin kuin seurattua koko ajan ja positiossa. Siellä tulee lueskeltua Suomen futisketjua kyllä aina ja välillä osallistuttuu itsekin keskusteluun, että se on hyvä paikka myös käydä sitä keskustelua. Siellä on paljon semmoisia tyyppejä, ketkä seuraa ja on hyvin, hyvin kartalla Suomen futiksessa ja asiallisena pysyy keskustelu, niin dikkaan siitä kyllä paljon. Kiitos hyvästä mainospuheesta. Mutta sulla tietotaito myös on äärimmäisen hyvää luokkaa ja mä luulen, että tuossa nykyään tuossa selostajan työssä, niin siinä ei enää pärjääkä sillä, että katsoo vaan, että illalla on selostusvuoro, niin menee vaan selostaa, vaan siihen pitää tehdä aika paljon töitä ja analysoida niitä joukkueita ja pelaajia. Kyllähän siihen tulee tosi paljon aikaa käytettyä. On tietysti sitten niinku selostajien välillä tosi paljon eroja siihen, että kuka käyttää kuinkakin paljon. Varmaan itse on siellä toisessa ääripäässä, joka käyttää aika paljon aikaa. Et mä tykkään myös varsinkin Suomi-futis-selostuksia ennen, niin katsella niitä vanhoja pelejä ja sitten niinku lueskella artikkeleja ja kuunnella haastatteluja, podcasteja. Oikeastaan niin kuin kulutan kaiken, mitä saatavilla on. Ja tietysti siinä niin kuin myös, kun on useamman vuoden nyt Veikkausliigaa päässyt selostamaan, niin alkaa olemaan pelaajatkin suht tuttuja, just kun kuitenkin enemmän tai vähemmän samat pelaajat pyörii sit seurasta toiseen vaihtaa välillä. Ja totta kai tulee aina jokaiselle kaudelle jonkin verran uusiakin, mutta kyllä niin kuin mitä pidempään tietysti yhtä sarjaa selostaa, niin sitä helpommaksi se myös käy, kun on paljon tuttuja pelaajia ja myös valmentajia taustoja, miltä sitten voi vähän udella tietoja ennen kuin paikan päällä käy matseja selostaa. Niin, eikö sekin kerro vähän ammattitaidosta, että aina ei tarvitse matsia edes nähdäkään, niin sä selostat sen matsin silti. Eikö näin käynyt Ilves-pelissä vai mikä se on? Europelit on sitten asia erikseen. Kyllä, tietysti se on kyllä ikimuistoinen setti Ilves Summer Grover. Se on tekstimuotoinen live-seuranta, se saattaa joskus riittää, mutta toivottavasti tähän ei joudu uudestaan. Hyvä, mutta mennään me katsomaan 4 joukkuetta keskikastia ja lähdetään sieltä ensimmäisenä sieltä 8. Keskikasti omassa rankissa sijoittuu selkeästi 5 joukkuetta ja niistä käsitellään tänään 4 tässä lähetyksessä ja ensimmäisenä FC Lahti. Näistä 5 joukkueesta 2 pääsee ylempään loppusarjaa ja FC Lahti, nuorekas sellainen, tulee taistelemaan tästä kynsin ja hampain kiinni, mutta omissa paperissa ei ainakaan vielä sinne pääse. Viime kaudella Toni Lindberg tuli päävalmentajaksi kesken kauden, nosti vähän pelillistä tasoa ja sai pidettyä Lahden pois sieltä putoamistaistelusta ja tulevalla kaudella varmaan tätä kovaa prässiä juoksuvammasta peliä tullaan näkemään myös FC Lahdelta. Nuoret kehittyy vuosi vuodelta eteenpäin, mutta ehkä se terävin kärki Lahdelta puuttuu ja se erottaa sen vielä niistä ihan Veikkausliigan kärkijoukkueista. Perustaso on kyllä täysin kunnossa ja lupaavia pelaajia löytyy paljon, mutta matkaa huipulle vielä riittää. Siirrytään sitten katsomaan FC Lahden kokoonpanoa ja aloitetaan maalivahtiosastolta, sillä sieltä löytyy heti Munukka ja Maukonen, Suomen nuorten maajoukkojen maalivahti ja todella lupaava kaksikko. Kirittääkö sinne hankittiin sitten Portsmouthissa Joshua Oluwayemi, mikä todennäköisemmin sitten on tämä avaava maalivahti. Itse toivoisin, että peliaikaa tulisi Munukka ja Maukonen kaksikolle hieman enemmän, mutta saa nähdä, miten kausi sitten etenee. Puolustuksesta kokemusta löytyy siellä Mikko Viitikko, tekee paluun Ruotsista, johtaa linjaa ja siellä vaihtoehtoja itse asiassa saa todella paljon tuolla puolustuslinjassa. Jopa niin paljon, että joka paikan luuta Riku Selander
kokenut pelaaja hänkin, niin en löytänyt avauksessa paikkaa hänelle ollenkaan. Pystyy pelaamaan siis tuolla oikealla laitapakin paikalla tai topparina tai jopa puolustavana keskikenttänä, niin paljon vaihtoehtoja käyttää Selanderia ja varmasti löytää avauksesta, mutta paljon on vaihtoehtoja siis puolustuksessa ja siellä on kokemusta ja siellä on nuoruutta, on Andrade ja on Tauriaista ja muuta, niin puolustuksessa perustaso on ihan hyvä. Keskikentällä sama juttu, kilpailu jatkuu. Siellä on keskikentälle kutospaikalle laittaa Jaloa, Virtaa, Pasasta ja Selanderia. Vähän eri roolituksilla pystytään peluuttaan. Ylemmällä tasolla Marius Könkkölältä itse odotan paljon. Viime kausi ei ehkä ollut ihan niin hyvä, mitä odotettiin. Palaako sitten sille hyvälle tasolle vai ottaako sen paikan sitten esimerkiksi Tomi Jäntti tai Hongasta tullut Otso Koskinen. Ei huonoja vaihtoehtoja hekään, mutta ei edelleenkään ihan niitä Veikkausliigan kärkipelaajia. Mutta sitten hyökkäysketju ylhäällä, Lätkästä tuttu hyökkäysketju, niin tämä kolmikko on pelannut Liigakapissakin jo useamman ottelun kolmistaan, ja siellä kärkenä sitten Lopez, joka on tehnyt aiemminkin yli 10 maalin, tai taisi olla tasan 10 maalia, mitä teki pari kautta sitten, niin on osoittanut, että osuu kyllä Veikkausliigassa, ja laidoilla sitten tukitulta antaa Odutaio ja Ivanovic. Lahti on niin kuin perustasoltaan ihan hyvä tämmöinen keskitason joukkue, ja on laajahkokin joukkue, mutta omasta mielestä sieltä puuttuu ne kärkipelaajat tai tämmöiset tähdet, jotka tekee sitten Lahden ja nostaa sitten niitä tiukossa paikassa, niin tekee ne maalit ja tekee ne ratkaisevat liikkeet, että voittoja ja pistettä saadaan ja ollaan siellä sitten siellä yläloppusarjassa. Nouseeko joku näistä nuorista pelaajista, nostaako joku tasoa tai uusista hankinnoista, niin se jää nähtäväksi, mutta kannattaa tarkkailla Lahteen. Perus hyvä joukkue ja sinne keskitaso. Siinä koosteessa FC Lahti. Mitäs ajatuksia herättää? Tosi mielenkiintoinen porukka ja aika paljon liikkeitä tässä niin kuin kausien välissä. Että paljon pelaajistoa pistetty uusiksi. Se, että niin kuin voidaan sanoa lahtelaiskokemusta lähtenyt paljon niin kuin pelaajiston muodossa. Mutta sitten pitää muistaa myös se niin kuin Toni Lindberg viime kauden loppu oli hyvä ja sai hilattua nopeassa ajassa Lahden kuiville ja nyt niin kuin talvi on ihan ok ollut. Ehkä niin kuin myös pitää muistaa, että vaikka Lahti pääsi Liigakapin välieriin, niin ei se mitään ihan älyttömiä päänahkoja tuossa ottanut. Nistan Eif ja käytännössä Klubi 04, mitä voittivat tuossa. Ei kannata antaa myöskään niin kuin sokaistua noista tuloksista, mitä ovat ottaneet. Mutta kyllä niin kuin varmaan positiivissävytteiset mietteet Lahdesta yleisesti on, jos verrataan niihin pariin viime kauteen, kun Lahti on oikeasti tosissaan kamppaillut putoamista vastaan, niin ei mulla ainakaan tällä hetkellä ole semmoiset vibat, että Lahti nyt olisi missään putoamiskurimuksessa tällä kaudella, vaan enemmänkin niin kuin mietitään sitten, että riittääkö tuolla jengillä jopa tapella top 6 paikoista. En ehkä itse ihan siihen usko, mutta kyllä se niin kuin keskustelu ja semmoinen fiilis on muuttunut, että ei nyt ainakaan enää putoamista vastaan pelata. Ja nuori joukkuehan Lahdella on peluttanut tosi nuoria pelaajia, mutta niilläkin on niin kuin osalla jo pari, kolmas kausikin jopa alkaa, vaikka ikää ei ole hyvä kuin reilu parikymmentä, niin kyllä sekin näkyy, kehittyy koko ajan pelaajat, niin pakkohan se on näkyy. No pakkohan se on näkyy, ja on tuossa mun mielestä niin kuin hyviä liikkeitä tehty myös talven aikana. Sä mainitsit noin nuoret, niin kyllä tuossa on niin kuin pari semmoista Puukko, Pasane ehkä etunenässä, miltä ottaa itse paljon, niin kuin, että saisi tehtyä sen läpimurron tällä kaudella. Sitten toi maalivahtitilanne on mun mielestä myös aika mielenkiintoinen. Oluvajemi tuli sinne ykkösveskariksi. Häntä ei liigakapin aikana ihan hirveästi olla vielä nähty ja sairastui vielä ennen tota kapin välieräottelua, että ei päässyt siinäkään pelaamaan. Munukka Maukonen siellä odottaa niin kuin omaa vuoroa, ja mun mielestä toi Lahden maalivahtitilanne ihan kunnossa kyllä on siinä mielessä, että Munukka ja Maukonen on molemmat näyttänyt, että kyllä ne nyt pystyy pelejä pelaamaan, että vaikka se Oluvaiemi pettäisi, niin uskon, että sieltä tulee sitten niinku tarpeeksi tulitukea kyllä. On, että vaikka Munukka ja Maukosenkin iät on niinku todella, mitä ne on 20 ja 17, ja pelaa molemmat on niinku Suomen nuorisomaajoukkuessa, mua niinku harmittaa. Mä olisin mennyt sillä kaksikolla jo. Onhan se nyt tietysti riski, että niin nuorille antaisi niinku paljon vastuuta, mutta onhan niillä jo veikkausliigapelejä alla molemmilla jonkin verran, ei nyt hirveitä. Ja olisi se pieni riski ehkä ollut lähteä ykkösenä, mutta vähän harmittaa, että otettiin sitten ykkösveskari muualta. Oletko samaa mieltä vai eri? Niin, no tavallaan samaa mieltä kyllä siinä mielessä, että joku Interhän esimerkiksi niin kuin lähti Huhtasella kuitenkin viime kautta ja tällä kaudella myös, niin kuin siellä on nuoret veskarit, sieltä on näytetty tavallaan semmoinen esimerkki, että kyllä se voi hyvinkin toimia, vaikka olisi vain nuoria maalivahteja. Toki se ehkä se yleisempi kaava sitten just on, että siellä on yksi tai kaksi nuorta
lahjakasta veskaria, jotka sitten niinku yrittää napata se ykkösveskarin paikan kokeneemmalta kaverilta, mutta se, että Olivaimilta ei ole vielä käytännössä oikeastaan näyttöjä nähty, ainakaan me, tietysti se on treeneissä ollut siellä, mutta kyllä mä ainakin toivon, että Munukka ja Maukosta molempia nähdään vielä tällä kaudella. No mitäs, no sä puhuit tuosta Pasasesta ja Puukosta, niin just tämä, että mä mainitsin tuossa, että on vähän tasapaksu joukkue, että ne tähdet puuttuu, että lupauksia on, mutta kukaan ei ole niinku noussut sinne ihan veikkausliigan eliittiin, ja se ainakin mun mielestä puuttuu just siltä, että ei ole se top 6, ei ole niin kuin se rankingi, mihin nyt itse laittaa. Miten sä näet tämän? No onko samaa mieltä vai? Olen ehdottomasti samaa mieltä. Mä niin kuin näen tavallaan tuommoisen tasapaksuuden vähän niin kuin vahvuutena ja heikkoutena tuossa tämän kauden Lahdessa. Et verrattuna viime kauteen se tasapaksuus on ihan tervetullutta, koska viime kaudella se oli enemmän sitä niin kuin heittelyä ja nyt jos on enemmän semmoinen, niin kuin, ei välttämättä just supertähdillä höystetty joukkue, mutta on niin kuin kuitenkin laatua oikeastaan kaikilla pelipaikoilla ihan tarpeeksi. Pystytään perustelemaan, että Lahti on keskikasti jengi. Puukko Pasanen, ne joutuu molemmat kyllä aika kovaa tappelemaan tuosta pelipaikasta, että tuossa, mitä säkin oot kokoonpanoihin merkannut, että tuolla oikein pakin paikalla, vaikka toki Tauriainen varmaan tulee alkukaudesta ainakin pelaamaan tuolla vasemmalla, kun Andrade on loukkaantuneena, mutta kyllä se Puukko saa kovasti duunia tehdä, että pääsee ylipäätään pelaamaan. Selanderkin on kuitenkin niin kuin lähtökohtaisesti oikea pakki. Puhuit tuosta Puukosta ja Pasasesta, niin mitä mieltä sä oot tuosta Lahden tasapaksusta joukkueesta? Mun mielestä sieltä puuttuu vähän ne suurimmat tähdet. Materiaaleja kyllä joukkueessa on, mutta sitten kun pitäisi peliä ratkoa, niin ne pelaajat, jotka veis sitten sinne top 6 tai jopa korkeammalle, niin ne mun mielestä puuttuu Lahdelta. No en mä eri mieltä tuosta ole, että tasapaksuus Lahden kannalta voi olla ihan hyväkin juttu, jos vaikka viime kauteen verrataan, että silloin oli aika semmoista heittelyä se niiden pelin taso, ainakin alkukaudesta ennen kuin Lindberg tuli vastuuseen, mutta sitten toisaalta just niin kuin sanoit, että jos top 6 tähtää, niin ei voi liian tasapaksu olla, että pitää olla hyviä yksilöitä. Kyllä mä myös näen sen, että Lahdella on tuossa niin kuin hyviä yksilöitä, jos vaikka tota Lahden hyökkäjätilannet verrataan viime kauteen, kun siellä oli käytännössä Alves ja Sadik viikissä, niin kyllä mä tuon Michael Lopesin kuitenkin niin kuin astetta verran kovempana pelaajana näen, että se on kuitenkin Oulussa näyttänyt, että se pystyy semmoisen 10 maalia tekemään liigassa ja ehkä Hongassa ei ihan täysin onnistunut, mutta toisaalta tuli siihen vähän kesken projektiin ja ei oikein koskaan päässyt kunnolla sisään, mutta nyt se mun mielestä on niin kuin talven aikana kuitenkin toi Lopeskin näyttänyt, että se on ennemmin niin kuin lähempänä sitä Oulun tasoa kuin sitä, mitä sitten Hongassa nähtiin ja kyllä sitten toi Colin Odutaio voi olla myös semmoinen kaveri, joka oikeasti niin kuin nousee Lahden tärkeimmäksi pelaajaksi. Et talvikausi on aina talvikausi ja ei ehkä pitäisi niin kuin liikaa painoarvoa antaa, mutta se kuitenkin vetäisi tuossa 5 matsin maaliputken. Ei se niin kuin ihan surkea pelaaja ainakaan ton joukkueen kontekstissa ole, jos se semmoiseen pystyy. Ja on se mun mielestä väläytellyt tavallaan jokaisessa pelissä aika moneenkin otteeseen, eli kyllä mulla on niin kuin kova luotto siihen, että toi hyökkäysosaston odotaan jo Lopes 2, kun voi nousta tolle jengille semmoiseksi tavallaan voimavaraksi, mikä jopa niitä siihen top 6 taistoon voisi hilata. Et tasapaksu niin kuin ehkä muuten, mutta se on varmaan niin kuin enemmän hyvä asia. Miten saa vähän tämmöisen positiivisemman puheen nyt tästä, tai kuvan tästä Lahdesta, niin rankkaisitko sä Lahden korkeammalle kuin Jotukselle 8? En mä kyllä korkeammalle rankkaisi kuitenkaan, että mä näen tuossa niin kuin tavallaan semmoista onnistumisen potentiaalia, mutta kyllä mä sitten, niin kuin, jos mä mietin muita joukkueita ja niiden tilanteita, niin en mä Lahtee tuosta niin kuin ylöspäin, että ennemmin mulla niin kuin omissa listauksissa Lahti on siellä sijoilla 8 ja 9 tappelemassa. Mutta tavallaan se on aika kuitenkin tasainen toi keskikasti, mistä tänäänkin puhutaan, niin kyllä siinä niinku tavallaan, jos homma lähtee alusta asti hyvin liikenteeseen ja Lahdella on kuitenkin ihan hyvä talvi takana, toisin kuin joillain muilla joukkueilla, niin kyllä tuossa niinku semmoinen onnistuminen ja ylöspäin nousemisen mahdollisuus ehdottomasti on olemassa. Joo, ihan samaa mieltä ja kyllähän noissa veikkausliigajoukkueissa yleensäkin, kun niitä ulkomaalaishankintoja hankitaan, niin niistä aika vähän tiedetään loppupeleissä. Ja sitten niissä on usein sekin, että kauden alussa, kun ruoho ei ole ihan vihreimmillään, niin alku voi olla vähän hankalaa ja sitten niin kun lähtee pelit kulkee vähän paremmin, niin se on ihan vedonlyönnissäkin hyvä noteerata se, että ei mene niin kuin ihan heti niillä, että miten ne on hallissa pelannut, niin dumaa heti, että ei tää tule mihinkään, niin se voikin yllättää sitten jossain vaiheessa. Joo, se on tässä Suomi-futiksessa aina se klassinen kyllä, että hallikauteen aina tuntuu, että sitä vähän ylireagoi kuitenkin. Se on niin pitkä, että siinä tavallaan niin kuin näkee kuitenkin aika paljonkin joukkueilta, mutta sitten toisaalta se on niin eri maailma kuitenkin,
kun veikkausliiga käynnistyy ja pelataan ulkona isoilla kentillä. Toki osa jengeistä pelaa talvellakin ulkona, mutta on se kuitenkin vaan jotenkin sit aina ihan eri maailma. Sitten tulee aina vähän niitä ylireagointeja hyvin talvikausiin, mutta kyllä toi Lahdella, niin kuin mun mielestä sä sanoit noista ulkomaalaishankinnoista, niin jos sä mietit Lahteen, ne on kuitenkin saanut noi oletettavat tärkeät pelaajansa aika ajoissa tonne, että se joukkueen rakennus oli ajoissa. Sitten jos verrataan vaikka johonkin Vepsuun, joka hankkii tässä niin kuin pari viikkoa ennen kauden alkuun, 5 semmoista pelaajaa, joiden voi olettaa jossain vaiheessa nousevan avauksen pelaajaksi, niin onhan siinä ihan valtava ero. Mm. Että kyllähän Lahdella on tuossa alkukaudessa niin kuin iso etu siitä, että ne on saanut tässä vetää kuitenkin niin kuin pidemmän aikaa sillä jengillä, mikä tulee pelaamaan. Vepsu joutuu nyt vielä alkaa opettelemaan tavallaan ja ne uudet pelaajat, että miten tullaan tähän muottiin sisään. Ja vaikka se joskus aikaisemmin on ehkä onnistunut joidenkin pelaajien osalta, niin ei voi ehkä kuitenkaan olettaa, että se joka vuosi onnistuu. Toi just, jos Vepsua nopeasti käydään, niin kun ne on onnistunut siinä nyt 2 viime vuotta, mutta niiden pitää onnistua joka kausi. Ei sieltä tule junioreista niin paljon pelaajia, että sä pystyt niitä niin kuin haalimaan sinne joukkueeseen. Että, ja ihan samalla ne on tehnyt viimeiskin, että ihan lopussa on hoidettu niitä pelaajia, mutta ne on aina osunut todella hyvin ja viime vuonna vielä sai palkinnon siitä, mutta riskinsä joo, siinä kyllä nyt pitää. Niin, nyt pitää muistaa, että siellä on urheilutoimenjohtaja vaihtunut, että ei ole ihan sama rekryporukka enää. Onnistuuksit tällä kertaa, niin nyt on ainakin aika monta pelaajaa tullut tuossa ihan viime metreillä. Niin, no, Vepsu on mulle aika iso kysymysmerkki. Kyllä mäkin taistelin, että otetaanko Vepsu tähän sun kanssa juteltavaksi vai meneekö se tuonne alempaan. Kyllä mäkin sen tähän keskikastiin Vepsun laitan, mutta ei ole tässä lähetyksessä. Miten sä näet sitten tuon puolustuksen? Siellä on Ruotsista Viitikko tullut takaisin johtaa puolustusta, niin miten näet sen? No Viitikko on erinomainen haku tuohon ja tietysti tutussa paikassa. Niin kuin mun mielestä toi puolustus on oikeasti hyvä. Et varsinkin sitten, kun toi Pablo Andrade saadaan sieltä kuntoon, hän on ollut nyt pitkään loukkaantuneena ja käytännössä heti kun palasi, niin tuli uusi vamma, että oliko se nyt pohjeluu, mikä sillä murtui viime kaudella ja nyt on jotain lihasvammaa sitten. Sanotaan sitten, kun toi Andrade tulee takaisin ja Tauriainen pääsee pelaamaan oikealla. Viitikko, erinomainen puolustava puolustaja. Toi Dylan Fox myös semmoinen niin kuin potentiaalinen aika monen maalin tekijä erikoistilanteesta. On tosi hyvä pääpelaaja, tosi aggressiivinen pääpelaaja ja tulee kyllä ihan varmasti tekemään maaleja. Et mun mielestä tuossa niinku hyvä miksi. Sitten kuitenkin vielä niinku esimerkiksi Vainion päätä sieltä penkiltä heittää, mikä nyt menee niinku liigassa. Ei ehkä avauksen topparina, mutta just tälleen niinku tavallaan kolmostopparina. Mun mielestä Lahden on hyvä olettaen, että se Olivaiemikin saa jotain kiinni ja on niinku ykkösmaalivahti tuohon joukkueeseen. Niin kuin aikaisemmin puhuttiin, niin on siellä maalivahtiosastolla sitten kirittäjiäkin. Eli hyvältä näyttää Lahden osalta ja sinne keskikastiin. Ja ehkä taistelemaan vielä, jos sieltä löytyy niitä avainpelaajia nostamaan vähän tasoa, niin voi päästä kolkuttelemaan jopa sinne top 6. Joo, ja vielä mä haluan niin kuin Lahdesta sanoa sen, että kun puhutaan Lahdesta ja niistä tärkeistä pelaajista, niin kyllä pakko myös Boubacar Diallo nostaa esiin. Että oli jo viime kaudella niin kuin Lahden semmoinen ehkä, no, voi sanoa tavallaan tärkein pelaaja, että aina avauksessa, kun on kunnossa, tekee kyllä niin kuin käsittämättömän määrän duunia. Ja ei ole yhtään yllätys, että Lahti käytti option ja on varmasti niin kuin sellainen pelaaja, että aina kun hän on kunnossa vaan, niin avaukseen kyllä ehdottomasti, että sitten nuo keskikentän muut paikat menee muiden pelaajien kanssa jakoon, mutta en olisi yllättynyt myöskään, että Lahti pelaisi 4-3-3 niin, että siinä olisi yksi kutospaikan pelaaja, joka Diallo olisi, koska hän on kykeneväinen sen kutospaikan yksinkin klaaraamaan ja sitten siihen voi heittää Koskista ja Virtaa tai muita myös vähän niin kuin hyökkäävämpää kokoonpanoa tiettyihin peleihin. Kyllä, se on juuri näin ja kyllähän tuolla Diallolla oli vähän noita ailahteluja silloin HJK:ssa aikanaan, mutta viime kausi oli kyllä tosi hyvä. Joo, nyt kun on päässyt pelaamaan koko ajan ja Lahdessa on niin kuin semmoinen oletus, että jokaisessa pelissä on avauksessa, niin se selvästi myös sopii tuolle Diallolle, että on puhjennut kyllä kukkaa uudestaan. Hyvä, siirrytään me seuraavaan joukkueeseen ja lähdetään Valkeakoskelle. Valkeakosken Haka. Tehtaan kentällä on paljon tapahtunut ja päävalmennus on vaihtunut Britti-Portugali-kaksikkoon. Andrew Smith, uusi päävalmentaja ja ainakin siirtomarkkinoilla on vakuuttanut siltä, että hankinta on ollut oikea. Tai ei tiedä vielä uusista pelaajista, mutta uudet pelaajat, niin niistä moni on sanonut, että on tullut joukkueeseen nimenomaan Andrew Smithin. Ja päävalmentaja on kertonutkin, että hän tykkää nimenomaan Kloppin Liverpoolin pelityylistä, jossa pallo tai prässätään hyvin korkealta ja koitetaan saada se pallo pois vastustajalta mahdollisimman lähellä vastustajan maalia. Onko sitten tehtaan kentästä tulossa uusi Anfield ja Valkeakoskesta uusi Liverpool, niin se jää nähtäväksi, mutta mielenkiintoisia aikoja Valkeakoskella.
Sitten lähdetään Hakan kokoonpanosta liikkeelle. Puututaan ensin tähän pelityyliin, millä tavalla Andrew Smith on Hakaa peluuttanut. 4-3-3 tyylillä ollaan pelattu, mutta toi kutospaikan pelaaja, joka Morais on siinä ollut alkukauden ja harjoituskaudella, niin hän tiputtaa hyvin usein tuonne topparilinjaan, rakentaa sieltä peliä, topparit levittää enemmän laidalle ja wingbackit nousee tuohon keskikentälle. Sitä muodostuisi tämmöinen 3-4-3 tyylinen muodostelma. Ja tähän pelirakenteluun kannattaa kiinnittää huomioon, sillä se on ollut Hakalla ongelma ainakin aiemmina kausina, ettei se mene sitten siihen roiskimiseksi vaan tuonne yläkertaan. Ja siinä on nyt sitten, että kuka sitä vastuusta ottaa. Morais on yksi vaihtoehto, Juho Kilo uutena pelaajana on yksi vaihtoehto. Tai sitten siellä yläoksilla oikeaksi laidaksi on laittanut nyt tämän Evangelis Patoulidisin, joka on säväyttänyt talvikaudella useampaan otteeseen. Hyvä vasuri, pystyy pelaamaan monenlaisella pelipaikalla ja pystyy rakentamaan peliä, niin sieltä saattaa tulla myös tähän apuja. On ollut kyllä koomassa myös aika monessa pelissä, että on säväytellyt, mutta sitten on ollut aika näkymättömänä. Hallipelit ja talvipelit, ne ei välttämättä kaikille ulkomaalaisille aina osta ihan parasta herkkua, niin potentiaalia riittää, kannattaa laittaa miehen nimi mieleen. Mutta jos näitä ongelmakohtia miettii Hakalta, niin, tai kysymysmerkki sanotaan näin, niin maalinteko on yksi sellainen. Pakaanin hankittiin kärkeen. Onko hän sitten sama juttu Hakalla melkein joka kausi, että pitää ne hankinnat pitää osua tosi hyvin kohille, jos meinataan pärjätä. Ja nyt Pakanille on maalinteko, on se viitta, mitä sinne harteille kasataan. Ja jos hän pystyy sen käyttämään, niin silloin Haka taistelee kyllä niistä ylemmän loppusarjan paikoista, mutta jää nähtäväksi, että onnistuuko siinä. Siellä on toinen laitahyökkääjä myös vasemmalla. Löytyy sitten Elias Mastokangas. On onnistunut todella hyvin Hakassa. Ei oikein muualla onnistunutkaan, mutta Hakassa onnistunut ja tehnyt todella kovalla prosentilla maaleja, joten saa nähdä, että miten Mastokangas jatkaa sitten. Sitten jos mennään muuten tähän Hakan kokoonpanoon, Hakan rosteriin, niin se mikä itse kiinnittää huomioon, niin todella paljon ulkomaalaispelaajia, jotka kaikki ei välttämättä ole niitä avauksen pelaajia. Että jää nähtäväksi, että minkä takia sitten ulkomaalta on pelaajia hankittu, jos ne ei avaukseen mahdu, mutta sitä voi sitten kauden edetessä miettiä. Hakalla uusi valmennus, uusi pelityyli, paljon uusia pelaajia, ja näistä muodostuu sitten paljon myös yleensä niitä kysymysmerkkejä, kuinka nopeasti ne saadaan lutviutumaan yhdeksi joukkueeksi, ja mikä toimii ja mikä ei toimi. Vahvaa keskitasoa tällä hetkellä taistelee siitä yläloppusarjan paikasta tässä tiukassa keskikastissa, ainakin omissa papereissa, mutta vedonlyönnissä on todella mielenkiintoinen joukko ainakin alkukaudesta, että saa nähdä, että kuinka nopeasti saadaan joukkue kasaan. Valkea Koski ja Suomen Liverpool, pitääkö paikka? No, en ehkä ihan suoraan lähtisi sitä vertausta ainakaan näin vielä tekemään. Et toki Andy Smith oli Liverpoolissa heidän organisaatiossaan tutustumassa tuossa, kun ei aktiivisesti valmentanut ja opetteli tavallaan peliä lisää, niin Liverpoolissa ja Aston Villassa kävi pitkät jaksot tutustumassa heidän seurojen toimintaan. Että varmaan sieltä on jotain semmoista vaikutusta imetty, että katsotaan kuinka sitten näkyy kentällä, mutta en mä nyt ehkä suoraan vielä sitä Hakaa lähde Liverpoolin verrastamaan, että saa vähän näyttöjä iskeä ensin tiskiin. Onko sulla tästä Smithistä mitään tietoja, koska mä yllätyin tuossa noista pelaajahankinnoista. En tiedä, onko sen laittanut sitten Hakan toimitus vaan niinku vähän vettä myllyyn, että jokainen melkein sanoi, että hän tuli joukkueeseen nimenomaan Smithin takia. Tunteeko se pelaajia paljon vai mikä tämä juttu? Niin, pakkohan siinä on joku yhteys olla. Andy Smith silleen niinku aika mielenkiintoinen toi CV, että on myös nähnyt näitä juttuja, joissa puhutaan, että kovalla CV:llä tuli. Hänellä on tietysti niin kuin mittava peliura ja maajoukkuessakin asti Pohjois-Irlannissa pelannut, mutta ja sitten tietysti apuvalmentajana on niin kuin ollut isoissa jengeissä Portugalissa ja myös Ludogoretsissa. Ehkä siitä niin kuin päävalmentajana näytöt on aika ohuet, että Slovakia kakkostasolla kuitenkin niin kuin mitä kestikö 9 peliä ennen kuin sai kenkää. Mä niin kuin näen, että se on hyvä, että Haka sitoutuu tavallaan uuteen projektiin täysillä, mutta tässä on myös niin kuin voidaan sanoa, että aika selkeästi hankinnoissa näkyvissä se Andy Smithin halu, että kaikki pelaajat, joita tuodaan, niin melkein kaikki heistä sanoo, että on tullut Smithin takia sinne tai että hän on ollut iso syy sille, mikä on tullut. Ensinnäkin pitää sanoa se, että harvemmin kun Veikkausliiga-siirtoja käy läpi, niin on 5 semmoista pelaajaa yhdessä joukkueessa, ketkä on ollut vähintään 1,5 vuotta pelaamatta, 1,5 vuotta ilman seuraa, mutta Hakalla näitä nyt tuntuu olevan paljon, ja niitä on haluttu tuoda tuohon jengiin, että kyllä tuossa niin kuin mun mielestä myös on semmoinen tietty katastrofin käry ilmassa, jos se homma lähtee huonosti käyntiin, koska sitten siellä on tavallaan Smithin haluamat pelaajat sisällä, jos se homma ei toimikaan, niin mitä sitten tapahtuu? Sitten kun uusi coachi tulee sisään, jos nyt tämmöiseen katastrofitilaan ajaudutaan, että joutuisi valmennusta vaihtaa, niin siinä on kyllä sitten niinku oikeasti aika isot uhkakuvat Hakan yllä leijumassa. Mun mielestä ne näytöt vielä niinku toistaiseksi Hakalta tämän kauden aikana ei ole
ainakaan semmoisia, että itse olisin ihan vakuuttunut siitä, että mihinkään top 6 oltaisiin matkalla, että enemmän niin kuin näen sitten sinne alasuuntaan potentiaalia. Niin, tulos tai ulos vaikuttaa vähän siltä. Ja kans itse mietin siirtomarkkinoita, että sieltä on tullut just paljon ulkomaalaisia pelaajia. Sitten no se vähän, mitä itse nähnyt noissa peleissä, niin ei ne kaikki niin kuin avauskokoonpanon pelaajia ole, ainakaan tällä hetkellä. Niin se vähän niin kuin mietit, että miksi sä roudaat sit ulkomaalta pelaajia? Onko se sitten vaan Smithin takia, että kun se haluaa tulla ja mä tunnen sen ja no ehkä tämä on vähän liian negatiivista puhetta, mutta vähän ihmetyttää, että miksi otetaan pelaajia, jotka ei mahu avaukseen ulkomailta. On se siinä mielessä ihmeellistä, varsinkin kun niitä kommentteja, että mitä Smithkin siinä ensimmäisessä lehdistötilaisuudessa, kun hänet julkaistiin päävalmentajaksi, niin kovin painokkaasti puhui siitä, että jokaisen sisään tulevan pelaajan on oltava heille selkeä vahvistus. En mä sitten taas ehkä ihan sitä asiaa niin näe, että jos sieltä tulee 5 kaveri, jotka on puoli vuotta ollut ilman jengeä ja niin löytänyt itselleen joukkuetta, tietysti erinäisistä syistä. Se saattaa tulla niin kuin esimerkiksi Interistä sopimuspelaaja Arlin Seidu testin kautta yhtäkkiä sisään. Että onko nämä niin kuin kaikki sitten semmoisia pelaajia oikeasti, jotka on selkeitä vahvistuksia Hakalle? Ainakin tässä nyt niin kuin mättää puheiden ja tekojen suhteen joku, että ei toi niin kuin mun mielestä toi siirtopolitiikka ihan siltä näytä, että noi kaikki pelaajat, jotka on tullut sisään, niin selkeitä vahvistuksia olisi. Joo, ja toi itsekään en näitä kaikista pelaajista tiedä, mutta esimerkiksi just tämä Patolidis on kyllä sanotaan, että 5 minuuttia ottelusta se on vakuuttanut todella hyvin. Sitten sä et näe sitä 80 minuuttia käytännössä kentällä ollenkaan. No se voi olla myös, että kun pelataan vähän pienemmällä kentällä ja alleissa ja muuta, niin, mutta se on niin kuin erikoista, että on todella hyvä tietyissä tilanteissa, mutta sitten sä et näe ollenkaan pelaaja. No mutta Hakashan on totuttu tähän, eikö Leskaan ollut viime kaudella ihan samanlainen pelaaja? Mutta sehän ratkaisi kuitenkin pisteitä, että kyllähän toi Patolidis, niin kuin, no silloin se huikea vasuri. Ja kyllä varmasti niin kuin tulee tekemään tehoja, mutta toi on ihan totta, mitä sanoit, että katoo kyllä kuvasta liian pitkiksi ajoiksi. Ei ole kuitenkaan ehkä ihan semmoiseen varaa, mutta toisaalta suht nuori pelaaja vielä kyseessä, niin varmaan selittyy osittain sillä, että se taso vielä vähän heittelee ja ehkä sitten niin kuin mitä pidemmälle kautta mennään, niin saa vakiinnutettua myös sitä tasoa sinne ylärekisteriin. On, ja just toi maalinteko, mistä mäkin puhuin, niin no Mastokangas tekee ihan älyttömällä prosentilla paikoista maaleja, on tehnyt niin kuin Hakassa. Turussa ei onnistunut, mutta Hakassa sitten kaikki on taas toiminut tosi hyvin. Et mä tiedän, että se vesi maistuu vähän erikoiselta Valkeakoskella, mutta se toimii ainakin Mastokankaalle. Miten sä näet muuten tuon kärkitilanteen Hakassa? No Mastokankaasta ensinnäkin on kyllä pakko sanoa, että se on aika huikealla prosentilla viimeistelyllä, mutta vähän semmoinen olo, että kuinka pitkään toi voi jatkua, että on niin kuin noin tehokas viimeistely. Onko Mastokangas kuitenkaan niin kuin semmoinen pelaaja, joka nyt niin kuin omaa joukkuetta taidollisesti hilaisi just johonkin top 6 taistoon? Mä oon vähän epäiliväinen sen suhteen, mutta onhan sillä niin kuin, no otoskoko ei ole ehkä mikään maailman isoin vielä hänen Hakassa pelaamista peleistään, mutta kyllä se aika vakuuttava on se rekordi tähän mennessä. Et ei parane liikaa epäillä, mutta on semmoinen pieni epäilyksen siemen. Ehkä isompi epäilyksen siemen mulla on sitten tuohon Marko Pacianini, että oikeasti niin kuin, jos verrataan niihin hyökkäjiin, mitä Hakalla on viime vuosina ollut, että Lee Irvin nyt totta kai ihan huikea maalintekijä, mutta kyllä Leskanokin vaikka surffaili sen 85 minuuttia yleensä peli ulkopuolella, niin sitten se 5 minuutin aikana ne pari maalia usein teki. Että en tiedä, että onko tuosta Bacianinista ihan siihen, ja siihen niin kuin ysipaikalle ihan hirveästi kirittäjää on. Oliver White on nyt pelannut siinä. On semmoinen niin kuin vaihdosta parikymmentä minuuttia pelin loppuun tuova, mutta kuinka paljon maaleja pystyy tekemään, niin itse näen enemmän White niin kuin 10-paikan pelaajana, mutta kun ei ole 9-paikalle enempää kavereita oikeastaan, niin varmaan Whitea tullaan siinä sitten näkemään, mutta on vähän kyllä kysymysmerkki toi Hakan maalinteko. On, ja Whitekin kanssa tehtiin sopimus ihan tässä viime metreillä, että hänelläkin ilmeisesti perheasiat on Tampereella, niin halusi nimenomaan saada Hakan kanssa sopimuksen, ja sitten lopulta tehtiin, että sekin ehkä tähän siirtomarkkinoihin just tämmöinen asia, että onko se sitten se vahvistus lopulta vai onko se vaan, että otettiin kun... Ainakin erikoinen, mitä se testi kesti nyt niin kuin käytännössä koko talven 3 kuukautta, niin harvemmin nyt niin kuin 3 kuukauden testijaksoja painellaan. Niin, jos se on 2 vuotta pelannut. Kaverista, joka on pelannut aikaisemmin jengi, sitten tiedetään kuitenkin, että toi vähän niin kuin haiskahtaa ikävästi mun nenään siltä, että tuossa nyt niin kuin vältettiin se palkanmaksu talven ajalta ja tiedettiin, että kaveri ei ole lähdössä mihinkään, kun on perhettä tuolla Tampereen suunnassa, niin vähän ikävä fiilis jäi tosta, mutta no,
hyvä, että kuitenkin. Tämä on hyvä, että tässä on nyt niin ammattilainen tietysti sanoin väärin. Mä mietin, että sanotaanko toi pelaaja nimi Pachanin vai Pakanin. Vielä väärinhän mä sen sanoin sitten tuossa. Se on sitten Pachanin. Se on hyvä. Mä koitin, että mä en puhu ollenkaan siitä sun edessä, mutta hyvä, että toit se itse esille. Se on hyvä, että mennään rohkeasti kuitenkin epämukavuusalueelle. Se, mikä on niin kuin tehnyt niin kuin vaikutuksen mulla Hakan pelaajista, niin no kaksi pelaajaa. Toi Morais oli mun mielestä ihan hyvä siinä roolissa. Se on selkeä rooli, että se on todella puolustava pelaaja, rakentaa sitä peliä siellä alhaalla. Mutta sitten kuka siihen laittaa, jos hän on pois, niin Tuure Siirre taas ei ole semmoinen pelaaja, että se on enemmän se, joka puree siihen nilkkaan, kun vastustaja tulee. Mutta sitten toinen, joka on tehnyt hyvän vaikutuksen, niin on vasempana topparina pelannut Nikolas Talo. Se on ollut mun mielestä vakuuttava näissä peleissä. Joo, Nikolas Talo nostettiin nyt pikkuhuhkajinkin, kun siellä tuli vähän loukkaantumisia. Ja on kyllä semmoinen niin kuin kehityskelpoinen. Tietysti siinä on niin kuin hyvä juttu se, että Talo pystyy myös pelaamaan tuota vasenta pakkia ja on sitä pelannutkin. Se tuo myös tavallaan vaihtoehtoa sinne. Sitten voi nostaa Rajan Mahuta laita hyökkääjäksi, niin kuin viime kaudella nähtiin useampaan otteeseen. Talo on pelannut talven ja voidaan sanoa, että se KTPn viime kauden loppukin oli jo sitä niin kuin parempaa tekemistä. Tuli kesken kauden sinne. Toi niin kuin mun mielestä näyttää siltä, että se on menossa nyt hyvään suuntaan. Hollannista kun hän palasi, oliko Groningenista vai mistä oli ollut siellä pidemmän pätkän. Niin Talo on yksi hyvä pelaaja, mutta toi puolustuslinja yleisesti, vaikka se näyttää hyvältä, niin kyllä mulla on sitten niin kuin aika iso kysymysmerkki myös tuo maalivahti, koska Liam Hughes ei ole ihan hirveästi kyllä vakuuttanut. Anton Lepola siellä nyt kakkosena, että mä en tiedä minkä takia Atu Hakala Kuopio halusi kakkosveskariksi siirtyä sarjan parhaan maalivahin taakse, mutta sanotaan, että jos verrattaa viime kauteen tuota maalivahtiosastoa, niin siinä on kyllä menty roimasti taaksepäin. Se voi myös olla yksi semmoinen, tai se on yksi syy sille, miksi mä niinku Hakalla näen semmoista romahdusvaaraa myös tässä. Joo, ja sitten kun mä katoin oikein, se noteerattiin ihan tuolla futisfoorumilla, tai missä sanottiin niitä Liam Hughesin, tai Liam, mä aina sanon Liam, Liam Hughesin, ja mistä tulee, Liam Hughesin avauksia, niin niistä voisi tehdä jonkun kollaasin, koska ne oli kyllä surkea. Ihan niin kuin aikuisten peleissä, niin ei voi jokainen avaus mennä niin kuin kymmeniä metrejä. Joo, ja sitten kun niitä helppoja maaleikin on kuitenkin tässä talven aikana tullut nyt aika monta kappaletta, niin toki mä muistan viime kauden alussa SJK Echeheristähän puhuttiin vähän samaan nuottiin, kyllä, että ei ole vakuuttanut talven aikana, että on vähän hörppinyt tuossa hallipeleissä ja muuta, ja sitten sehän olikin niin kuin ihan huippuluokan tekijä kuitenkin tähän sarjaan. Et no, en ehkä näe tässä ihan samanlaista tarinaa, mutta jo aiemmin oli puhetta, niin ei myöskään talven perusteella kannata välttämättä suurimpia ylireagointeja tehdä. Joo, Echeheristä sanoi ihan samaa itsekin. Vielä viimeisenä niin haluan nostaa tuon Macedon, sanoinko nimen oikein. Mutta kyllä. Niin, se hankinta, niin en tietysti ei ole hirveästi nähnyt, ei ole kyllä vakuuttanut sitten yhtään. Niin, tämä oli se ainoa pelaaja, joka tuotiin sieltä Slovakia kakkosdivari jengistä, tai ykkösdivari toisen sarjatason jengistä mukana. Et coachin vanha tuttuja. No, ei se ehkä avauksen pelaaja ole toivottavasti. Varmaan enemmän semmoinen niin kuin monikäyttöinen pelaaja, joka sitten paikkaa siellä, missä tarvitaan. Mä näen, että tuossa vasemman pakin paikalla, mikä nyt sen Macedonkin tavallaan leipäpaikka on, niin kyllä Mahutan pitäisi olla siinä, ja jos ei, niin mä toivon, että siinä on Talo, eikä se Macedo. Vaikea sanoa, mutta ei ole kyllä muakaan vakuuttanut lainkaan. Mutta ehkä valmennus tietää jotain, mitä me ei tiedä. Mutta Haka, rankissa siis siellä 7, ehkä ei sun rankissa ehkä niin korkealla, tai ainakin varoitusmerkkejä on annettu tässäkin lähetyksessä ihan tarpeeksi, että kannattaa Hakaa seurata tarkasti alkukaudella. Joo, ei ollut mun rankissa 7, oli parisia alempana, mutta toivotaan kuitenkin koskiin menestyvälle kaudelle. Kyllä, aina kotipitäjä. Hyvä, siirrytään seuraavaan ja mennään AC Ouluun. AC Oulussa päävalmentajana toimii kokenut Rauno Ojanen, mutta todellisuudessa valmennuksesta vastaa huippuunsa tuunattu. Tuomas Silvennoinen hoitaa siellä pelillistä prosessia ja Mikko Viitsalo kenttävalmennusta. Miten tämä kolmikko sitten saa pallon maaliin niin sanotusti Oulussa, niin kannattaa tarkastella heti alusta pitäen. Jos valmennustiimi on laaja, niin samaa voi sanoa kyllä myös sitten pelaajistosta. Rosteri on laaja, ehkä ainoastaan laitapakkien osalta. Siellä löytyy ehkä vähän kapeata materiaalia ja sitten toppariosastolta pallollinen taito rakennella peliä, niin se on ehkä vähän vajavainen, mutta sitten taas keskikentältä löytyy sitäkin enemmän. Ja laidoilla ja hyökkäyksessä niitä löytyy todella paljon juoksuvoimaa ja prässäystä. Luulen, että ehkä tämmöistä suunnanmuutospeliä nähdään Oulussa tällä kaudella. Sitten kun katsellaan Oulun kokoonpanoa, niin tämähän näyttää ihan hyvältä. Ja ensimmäisenä silmään pistää toi keskikenttä, kaksikko, Kallinen, Jokelainen. Itse odotan tältä tulevalta kaudelta heiltä erityisesti todella paljon. Molemmat on kovia lupauksia ja ikä alkaa olla sen verran, no nuoriahan ne on, mutta ikä alkaa olla sen verran, että seuraavaa
askelta uralla voidaan odottaa, ja se voi olla sitten isokin askel ylöspäin. Siihen kolmannes keskikentälle, kun laitetaan 600 000 Transfermarkt-arviolla, mitkä nyt ei paljon kerro, mutta antaa suuntaa kuitenkin, Dimitrios Metaxas, niin keskikentän kolmikko vaikuttaa aika kovalta Oululla, tällä niin kuin keskikasten joukkueeksi. Ja sitten kun mennään hyökkäykseen, Ashley Coffey viime kaudella 13 maalia, on osoittanut, että pystyy tekemään maaleja niin päällä kuin jalalla, on erittäin hyvä hyökkäjä Veikkausliigaa, ja sitten laidoilla kirmaa nopeat pelaajat Barrow ja MLS-sarjasta tullut Justin Renix, niin tämä keskikenttä ja hyökkäys näyttää itse asiassa todella hyvältä. Ainakin tämä avauskuusikko, mikä tässä on esitelty. Mutta sitten jos mennään puolustukseen, niin sitten se taso hieman tippuu. Ei se nyt huono ole, mutta ei se ole niin hyvä, mitä tuo yläkerta on. Ja sitten tuo keskikenttä ja hyökkäys ei myöskään ihan hirveästi niitä loukkaantumisia. Mutta parhaammalla avauksella Oululla on ihan täydet mahdollisuudet mennä vaikka mihin ja edetä sinne ylempään loppusarjaan. Mutta sitten tämä valmennusryhmä, miten se toimii, 3 valmentajaa, kuinka se voi olla todella hyvä, tai se voi olla sitten vähän ei niin hyvä, en tiedä. Miten puolustus toimii, miten se prässipeli toimii. Joissain peleissä on vähän tullut niitä aukkoja sieltä, kun prässätään hanakasti, mutta sitten seuraavat kaverit ei olekaan mukana prässissä ja tulee isoja aukkoja. Miten tämä saadaan toimimaan? Mutta Oulussa on paljon hyvää, mutta siellä on myös paljon kysymysmerkkejä. Alkukausi kertoo todella paljon. AC Oulu ja valmennuspoppu on 3 henkilöä. Onko sulla tietoa, että kuka siellä nyt on sitten? Onko se Ojanen vai joku muu? Niin, Ouluhan oli ainoa tavallaan näistä 3 seurasta, joka tavallaan tähän pelillisen prosessin juttuun osasi alusta asti viestiä, että miten asia on, että SJK ja HJK ensin viesti, että tämä herra on päävalmentaja, eipä se olekaan, että hän onkin pelillisen prosessin johtaja. Mutta Oulussa oltiin luettu säännöt sen verran tarkkaan, että tiedettiin, että pro-lisenssi pitää olla päävalmentajalla, ja Rauno Ojanen on sitten päävalmentaja, mutta Tuomas Silvennoinen, varmasti se, niin kuin nimikin kertoo, pelillisen prosessin johtaja, niin sitä peliä tulee kehittämään ja on tavallaan siinä niin kuin ehkä kuitenkin se keulahahmo. Silvennoinen varmaan semmoinen kaveri, joka ei vielä ihan kaikille ole tuttu, että hänellähän on, niin kuin voidaan sanoa, että varmasti on niin kuin tämmöinen, jos on Mika Lehkosuon oppipojista puhuttu Suomi-futiksessa, että on Vesa Vasara, Toni Koskela muun muassa sieltä tullut, niin ei nyt ihan samalla kaavalla, mutta aika paljon yhtäläisyyksiä ja varmasti samaa ajatusmaailmaa Silvennoisella on, mitä Lehkosuollakin. Että Giorgione Calciossa Italiassa kävi Gert Remmelin kanssa, joka on Lehkosuon kanssa pitkään tehnyt töitä ja Hongassa oli jo silloin aikana nyt pikkuhuhkaissa. Klubissahan Silvennoinen oli Toni Koskelan kanssa ja siinä tiimissä. Nythän hän oli pikkuhuhkaissa nimenomaan Lehkosuon kanssa. Eli on tavallaan tuommoinen selkeä kaava tuossa, että kene ja minkälaisten valmentajien kanssa on töitä tehnyt. Niin mä itse niin kuin olen kuullut tosi paljon positiivista tuosta Silvennoisesta ja mitä haastatteluja kuullut, niin kyllä fiksuja kaveri myös puhuu, että on niin kuin semmoinen varovaisen innostunut olo tästä Oulun kuviosta, jossa niin kuin ensinnäkin on viestitty alusta asti toi valmentajakuvio oikein ja toivotaan, että se Silvennoinenkin pääsee pro-kurssille niin, että saa lisenssit, että pystyy myös päävalmentajana toimimaan ja kyllä mä niin kuin Oululta ja hänen Silvennoiselta ja koko tiimiltä niin ihan hyvä kautta. No et ole ensimmäinen, joka hehkuttelee Oulua ja onhan siellä aika hyviä hankintoja, ainakin jos katsoo Transfermarkt-arvioita, niin kovan luokan pelaajia. Miten näet siirtomarkkinoilla Oulu onnistuneen? Ei kannata katsoa niitä Transfermarkt-arvioita. kyllä Oulu mun mielestä kuitenkin niin kuin on ihan hyvin siirtomarkkinoilla onnistunut. Et jos katsotaan vaikka ensin keskikenttää, niin onhan toi nyt oikeasti niin kuin ihan sarjan kärkiosasta. Kallinen, erinomainen pelaaja. Metaxas kuitenkin niin kuin aika kovan profiilin hankinta. Okei, silloin ne kovat Transfermarkt-arviotkin. Sitten Niklas Jokelainen viime kaudella niin suomalaisista pelaajista eniten maaliosallisuuksia koko Veikkausliigassa. Vähän semmoinen ehkä niin kuin tutkan alla jotenkin mennyt kaveri, vaikka oikeasti aika kovalla tasolla painoi se viime kaudella. 7 maalia, 6 maalisyöttöä ja ainakin niin kuin itselle tuli pienenä yllätyksenä, kun näitä lähti taas tutkimaan, että oikeasti niin kuin suomalaisista pelaajista eniten maaliosallisuuksia. Ne on sekin niin kuin meriitti Veikkausliigassa oikeasti. Kuitenkin 23-vuotias kaveri kyseessä, että on tuossa niin kuin todella potentiaalinen keskikenttä, sit kun siinä on ne Paananen ja Danwoodin vielä kirittämässä ja tuomassa, varmasti myös pääsee pelaamaan paljon. On tuossa niin kuin laatua ja leveyttä tuossa keskikentällä, voidaan sanoa historiallisen paljon, että toi oikeasti niin kuin just sen laadun ja leveydenkin kannalta mitattuna, niin mun mielestä ihan top
kolme keskikenttiä Veikkausliigassa tällä kaudella. Se on kovasti sanottu. On kyllä samaa mieltä, että Kallinen Jokelainen kaksikko varmasti niin kannattaa pistää. On vähän tutkaa alla mennyt. Kyllähän nyt tiedetään, että ne on hyviä pelaajia, mutta just se, että kun Oulussa niin kuin isot odotukset kaudelle. Jos katsoo hyökkäystä, niin ei sekään nyt mitenkään huonoa, että Kofi teki mitä 13 maalia viime kaudella, niin se on jo takuuvarma maalintekijäjoukkue. Joo, ja onhan se tuossa liigakapimatseissakin näyttänyt, että se pystyy välillä tekemään ihan mitä tahtoo, että vaikka se Kups-pelin maali, niin monta ukkoa siinä roikkuu reppuselässä ja silti runttasi sen pallon maaliin, ja viime kaudellakin koko ajan niin kuin otti sitä jengiä reppuselkää niillä hetkellä, kun tarvii. Barrow Renix myös aika mielenkiintoisia tyyppejä, ainakin nyt niin kuin tuntuu, että laidoilla on nopeutta. Sitten toi Marquinhoskin ei sekään niin kuin raporttien mukaan ihan surkea pelaaja ole, että kyllä sinne kirittäjiä löytyy myös, ja sitten on toi Jokelainenkin semmoinen kaveri, että jos tuossa vähän muotoa muokataan, niin varmaan pystyy myös siellä ylempänä pelaamaan sisäänvedettynä laiturina tai jopa hyökkäjänä. Kyllä tuossa niinku vaihtoehtoja myös on. Ehkä se ysipaikka on semmoinen, niinku, että jos Ashley Coffey pysyy terveenä, niin mä en epäile tuota Oulu hyökkäystä hetkeäkään. Mutta sitten jos se tuosta tippuu, niin sitten se voi mennä aika pahastikin sekaisin. Mutta toivotaan, että Coffey pysyy terveenä. Ja kyllä toi niinku, tavallaan optimiavaus hyökkäyksen osalta mun mielestä on oikeasti semmoinen top 6 jengen hyökkäys kuitenkin. No sitten jos mennään puolustukseen, niin sieltä mä vähän heittelin jo. No, ei se ole samalla tasolla, mitä on keskikenttä ja hyökkäys, mutta ei se nyt mikään todella heikkokaan, mutta on se heikoin osa-alue, mikä joukkueella. On se selkeästi heikoin osa-alue. Topparitilanne, nythän sinne otettiin tuo Liiban Abadid, norjalainen toppari, joka Brommapoikkarinasta tuli laidalle, että hän nyt oletettavasti on se tavallaan joukkueen, voidaanko sanoa jopa ykköstoppari, aika kauden alla tuli, ei päässyt liigakapissa tai ehtinyt pelaamaan, tuli niin myöhään sisään, ja kuitenkin Ruotsin kolmostasolla pelasi viime kaudella. Siitä hyppy niin kuin Veikkausliigajengin avauskokoonpanon pelaajaksi ja johtavaksi toppariksi, niin se on tehtävissä, mutta ei se mikään itsestäänselvyys ole, että kaikki toimii. Sitten toi laitapakkiosasto on mun mielestä jossain määrin kysymysmerkki, että Daossi oikealla näytti, että hän kyllä pystyy Veikkausliigassa pelaamaan, ei nyt mikään supertähti sinne, mutta tavallaan semmoinen varma tasainen suorittaja oikealle laidalle. Vasemmalle on Lehtiranta nyt merkattu ja varmaan tulee siellä pelaamaan, mutta hänhän on oikeajalkainen pelaaja, joka nyt varmasti mieluummin pelaisi oikeita pakkia. Pikkuhuhkajiin nostettiin myös Lehtiranta tuosta loukkaantumista tultua, että on se niinku tavallaan semmoinen potentiaalinen läpimurtopelaaja tälle kaudelle. Ehkä Kotkassa ei niinku ihan kuitenkaan onnistunut tekemään sitä lopullista läpimurtoa, että se on vielä pieni kysymysmerkki. Ja sitten kun mietitään, että jos se on pieni kysymysmerkki ja mitä sieltä takaa tulee, niin Niklas Orjala, joka on tasan vuoden pelannut pakkina, että hän on laitahyökkääjä aiemmin ollut ja kuitenkin ykkösessä vaan viime kaudella MP:ssä niin kuin se ensimmäinen kausi, että jos siitä nyt Orjalaa ruvetaan istuttaa avaukseen, niin voi Veikkausliigassa sillä vuoden pakkikokemuksella aika kylmää kyytiäkin olla jotain joukkueita vastaan, että toi niin kuin varsinkin toi vasemman puolustajan paikka on mun mielestä semmoinen, mihin kyllä kaipaisi vielä yhtä vasenjalkaista hyvää puolustajaa, että siinä on niin kuin tavallaan se riski olemassa. Kyllä toi puolustus nyt niin kuin muuten olettaen, että toi Liiban Abadid on semmoinen oikeasti vahvistava pelaaja, niin ihan ok taso on. Kyllä, mutta se esimerkiksi tiputtaa sen, että Oulu ei ole vieläkin korkeammalla. Että kyllähän toi keskikenttä ja hyökkäys antaisi olettaa, että olisi vieläkin korkeammalla, mutta puolustus kyllä sitten sitä vähän takapakkia ottaa, että varmaan tulee mielenkiintoisia pelejä kyllä, jos hyökkäys toimii ja puolustus ei, niin luulisi maaleja näkyvä. Joo, ja viime kaudella toki pitää muistaa, että Oulun puolustus pidettiin ennen kauden alkuun ihan vahvana, mutta kyllähän niille maaleja meni aika paljon omiin, että ei se mikään niin kuin, tavallaan semmoinen itseisarvo ole, että vaikka kovia nimiä siellä on, että se puolustus toimisi, mutta jos Oulussa niin kuin ollaan huudeltu vähän sen perään, että oltaisiko mitalitaistossa tällä kaudella, niin kyllä mä koen, että jotta sinne top kolmoseen nyt päästäisiin, niin kyllä tuohon vähintään silloin pitää se 1-2 hankintaa vielä puolustukseen tehdä, että sijoista varmasti taistellaan tällä rosterilla top 3 mun mielestä ehkä pientä haihattelua kuitenkin tuolla puolustuksella. No, ja kyllä mun rankingissa on selkeä mestarisuosikki, kuten aina Suomessa, mutta sitten se haastajaosasto, niin se on kyllä aika selkeä 3 joukkuetta myös siinä, ja sitten on suht selkeä keskikasti, johon kuuluu 5 joukkuetta, ja sitten on putoamistaistelu, että mutta näinhän ne on aina, ennen kauden alkua on selvää, ja sitten Vepsu tulee ottaa bronssi. Kyllä. Mutta hyvä, mihinkäs sä laittaisit Oulu? No kyllä mulla se on niinku just tässä keskikastissa, että sanotaan sija 5, mä oon tainnut laittaa 5, että SJK:ssa mä näen vähän enemmän ehkä semmosia uhkakuvia, mitä sun rankingin perusteella, mutta Oulu mun mielestä toi niinku materiaali kokonaisuudessaan on varman laadukas, SJK:ssa on ehkä sitten vähän kysymysmerkkejä,
enemmän ja nuorta voimaa sisällä paljon, niin tavallaan sen perusteella mulla on Oulu SJK edelleen, eli mulla on viiden. Joo, ja hyvin pieniä erojahan nämä on, mutta mennään katsomaan seuraavaksi SJK, että mitä eri mieltä me ollaan siellä. SJK on erinomainen esimerkki siitä, kuinka hyvin hoidettu jalkapalloseura voi kukoistaa Suomessa. Oman akatemian kautta nostetaan nuoria pelaajia, annetaan niille vastuuta akatemiassa ja nostetaan sitten suoraan Veikkausliigaa. Ja tehdään tällä hyvää bisnestä ja pidetään joukkue koko ajan Suomen kärkisijoilla. Ja niin tulee tulevallakin kaudella käymään. Itse on rankannut tällä kertaa SJK on siellä 5, koska itsellä ei löydy kokemusta näistä akatemian pelaajista. Ja ihan tarkkaan, ne on pieniä kysymysmerkkejä, kun ne nousee aina joukkueeseen, niin saa nähdä, että kuinka hyvin ne siellä joukkueessa se toimii. Tätä kannattaa tarkkailla sitten täällä tulevalla kaudella, että miten nämä nuoret pelaajat siellä pärjää sitä SJK-veikkausliigajoukkueessa. Ja valmennuspuolella SJK on käyttänyt tätä samaa taktiikkaa, koska Toni Lehtinen nostettiin kakkosvalmentajan paikalta päävalmentajaksi tälle kaudelle. SJK on kokoonpanoon ja SJK-joukkuehan on todella nuori. Erikoisin tilasto on se, että sieltä ei löydy yhtään yli 30-vuotiaista pelaajaa. Se on aika harvinaisuus. Mutta silti taitoa ja kokemusta, vaikka nuori joukkue onkin, niin sitä löytyy kyllä moneltakin pelipaikka. Yläkertaa kun katsoo, niin ongelmia ei luulisi tuleva. Siellä on paljon potentiaalia, hyvää veikkausliigatasoa. Rasmus Karilaisen viime kausi ei ehkä ollut ihan sitä, mitä odotettiin. 8 maalia kuitenkin, mutta ainakin itse odotin ihan taistoa maalintekijätilaston voitosta. Oulussa siis pelasi. Onko nyt sitten avauksessa samaan aikaan kuin esimerkiksi Moreno? Vai jaetaanko minuutit jollain tapaa, vaihtoehtoja kuitenkin on. Sitten siellä muita pelaajia siinä yläoksilla, siellä on Laine, Mömmö, Hannola, Kaukua, Ofori, Paananen, mahdollistaa todella paljon erilaisia ja kilpailua pelikaapaikoista niin kuin varmasti riittää. Sitten jos mennään vähän alemmas keskikentällä, niin kutospaikalla on ihan sama juttu, useampi vaihtoehto heittää sinne kentälle, vaikka loukkaantumme tulisikin. Mutta sitten kun siirrytään puolustuslinjaan, niin sieltä löytyykin aika yllättävää kapeutta. Esimerkiksi Piresi ja Tikkasen jälkeen niin luontaisia ja todistetusti veikkausliigatason toppareita niin ei oikein löydy. Miten tämä ongelma taklataan, jos peli ei lähekkä kulkeen tai tulee loukkaantumisia? Akatemiassa tietysti voidaan nostaa esimerkiksi Väistö ja Koivisto, mutta onko se taso sitten siellä riittävä? En tiedä, voi olla. He tietää varmaan paremmin kuin minä. Mutta nämä on näitä kysymyksiä, mitä kannattaa miettiä. Ja pelityyli SJK:lla on selkeä tuttu. Viime kaudelta Lehtinen tuskin lähtee tätä ihan hirveästi muuttelee, että pyritään hallitsemaan sitä palloa. Wingbackit nostaa korkealle. Ja kutospaikka sitten, tai molemmat kutospaikan pelaajat tiputtelee vähän sinne alaspäin ja rakentaa sitä peliä sieltä ja pystyy sitten tarvittaessa puolustamaan. Ja hyökkäyksessä on paljon sitä laatua ja monipuolisuutta, ja sitten kun se monipuolista löytyy, on paljon pelaajia, niin penkillä on paljon tulivoimaa. Että sitä kannattaa SJK:ssa katsoa, että pystyykö nostamaan sitten ottelun viime hetkellä niin uuden tason, uuden vaihteen silmään, kun penkiltä tulee uutta verta kentälle. Mutta rankingista löytyy kuitenkin sieltä keskikastin yläosastosta, että en laittaisi tällä kaudella mestaruushaastajaksi SJK:ta, mutta selvästi sinne top 6 ja yläloppusarjaan. SJK ja akatemia. Mitä mieltä oot SJK:sta seurana? No paljon oikeita asioita on tehty, että toi tavallaan pelaajastrategia, mikä siellä tällä hetkellä on, että tuodaan paljon nuoria sisään. Heillä on se putki olemassa, kakkosjoukkue, eli akatemia jopa taisteli siitä Veikkausliigan noususta viime kaudella ja pelasi erinomaisen kauden. Siellä on se niin kuin pohja kyllä parempi kuin mitä kellään muulla joukkueella tällä hetkellä. Että se putki niin kuin oikeasti toimii. Sieltä nostetaan tasaisesti nuoria pelaajia, jotka siellä akatemiassa onnistuu, niin kesken kaudenkin ykkösjoukkueeseen, edustusjoukkueeseen, ja se on semmoinen asia, mitä nyt ihan hirveästi kuitenkaan missään muissa joukkueissa ei tehdä, että jos vaikka verrataan HJK ja Klubi 04, niin eihän Klubi 04 ole sitä sarjatasoaan pystynyt missään vaiheessa kunnolla vakiinnuttamaan. Okei, ei tässä SJK Akatemia vielä myöskään vuosikausi ole pelannut tuolla niin kuin toisiksi korkeammalla sarjatasolla, mutta heillä niin kuin ainakin se viime kauden perusteella tuntuu, että se taso on kuitenkin nyt vakiintumassa siihen, että se sarjapaikka pystytään pitämään vuodesta toiseen. Ja sehän on valtavan tärkeä asia, mikä sitten ruokkii koko ajan tulevaisuudessa lisää ja lisää. Että ensinnäkin nuoret pelaajat tulee sinne herkemmin, koska tiedetään, että jos pelipaikka ei suoraan edustuksesta aukea, niin onnistumalla siellä akatemiassa on oikeasti aito mahdollisuus päästä sinne edustusjoukkueeseen vaikka sitten nopeasti. Että se on niinku tavallaan poikkeavaa verrattuna muihin joukkueisiin. Toki SJK:ssa sitten, niinku, jos katsotaan tämän kauden joukkuetta, niin tuntuu, että ne panostukset ei ole rahallisesti yhtä isoja, mitä on totuttu näkemään. Sitten tietysti myös taustoilta kuuluu vähän semmoisia huolestuttavia juttuja, että siellä niin kuin säästökuuri on päällä ja esimerkiksi tiedottaja
laitettiin tuossa loppusyksystä pihalle ja on niin kuin vähän jotain semmoisia huonoja merkkejä myös ilmassa, että toivottavasti tässä ei nyt ole niin kuin katastrofia tulossa, mutta mä niin kuin pidän tuosta pelaajastrategiasta, minkä SJK on valinnut, niin todella paljon ja koen, että niin kuin seurana siellä tehdään tietyissä asioissa aivan erinomaista työtä. Joo, mä oon tuosta ihan samaa mieltä, just jos vertaa HJK ja klubin 04, niin se ei ole sanahelinä, että jos sä oot nuorta pelaajaa hankkimassa HJK, niin sanoo, että joo, sä pääset klubin 04 ja siellä pärjäät, niin pääset sitten pelaa meillekin, mutta siellä ei hirveästi niitä esimerkkitapauksia ole, kun SJK:lta niitä löytyy taas niin kuin todella paljon. Ja ehkä tämä tuleva kausi on... Niin HJK:lla se strategia ehkä enemmän ollut viime vuodet taas se, että laitetaan sitten lainoille pienempiin veikkausliigaseuroihin tai sitten toiselle sarjatasolle, mutta SJK:lla sitten toi putki, se on helpompaa, kun se on niin kuin omasta takaa ja se avaa sitten tietysti sen mahdollisuuden nousta sieltä akatemiasta edustukseen kesken kaudenkin. Oi, ja mun mielestä just tämä kausi, niin itsekin mietin tuota hankintoja, esimerkiksi topparilinjan kapeutta, niin onko tuudittauduttu liikaa siihen jo, että nostetaan sitten akatemiasta pelaajia, jos avauksen pelaajat? Niin mä en tiedä, onko tuudittauduttu siihen liikaa vai onko tosiaan tehty se semmoinen niin kuin tavallaan linjanveto, että tähän edustusjoukkueeseen ei nyt lähdetä tiettyä euromäärää enempää panostamaan, vaan sitten ollaan tehty se linjanveto, että tämän verran panostetaan, tämä on meidän budjetti, sitä me ei ylitetä, ja sitten jos tarvitaan pelaajia, niin sitten me tuodaan rohkeasti vähän ehkä pakon edessäkin sieltä akatemian puolelta nuoria kundeja taas lisää mukaan, mutta sitten niin kuin jos mennään tuohon tämän kauden edustuksen joukkueeseen, niin onhan toi niin kuin täysin poikkeuksellista Suomessa. Et no ensinnäkään siellä ei ole yhtään yli 30. Siellä on niin kuin oikeasti sellaiset kokeneemmat pelaajat tosi vähissä. Mä ymmärrän sen, että ja se on tosi hieno juttu, että on paljon nuoria joukkueessa, mutta on tuossa myös se niin kuin riski, että siellä ei ehkä ole tarpeeksi niitä semmoisia esimerkin näyttäjiä, niin sanottuja laadunvalvojia, jotka sitten niin kuin tavallaan opettaa ne nuoret liikatasolle silleen, että se taso pysyy illasta toiseen, pelistä toiseen tarpeeksi hyvänä, niin se on varmaan semmoinen yksi uhkakuva tuossa SJK:n tämän vuoden joukkueen ympärillä. On, ja just nyt kun katsoin, niin yli 30-vuotiaasta, niin taitaa olla kaksi yli 25-vuotiaista, ja ne on Karjalainen ja Moreno niin kuin kärkipari tai kärkipelaajat, kaikki muut on alle 25, niin sekin kertoo, kyllä, että on nuori. On nuori jengi, ja kyllä tuossa, niin jos sä katsot tuota nimilistaa, ja vaikka tuota avauskokoonpanoakin, mikä tuossa on, ja niitä varavaihtoehtoja, niin ei tuossa semmoisia niin luontaisia johtajia kyllä myöskään liikaa ole. Se niin kuin yleensä kuitenkin sitten on, no, se, kun tehdään näitä tämmöisiä avauskokoonpanoja, eihän me sitä silleen ajatella, että miten tuo joukku, että kuka tuossa niin on semmoinen esimerkin näyttäjä johtaja. No Rasmus Karjalainen varmasti on niin kuin ihan valtavassa roolissa siinä joukkueen päivittäisessä arjessa siinä, että se niin kuin näyttää esimerkkiä noille nuoremmille. Ja onhan toi tosiaan täysin poikkeuksellista, miten toi joukku on niin kuin ikärakenteen osalta koottu. Et ei tuossa liikaa semmoisia johtavia esimerkin näyttäjiä ole pelaajiston osalta. Et Rasmus Karjalainen tulee olemaan niin kuin ihan valtavassa roolissa siinä, että minkälaista esimerkkiä se näyttää siellä arjessa ja koulii niitä nuoria pelaajia matkalla kohti ulkomaita. Jaime Moreno on ehkä semmoinen niin kuin vielä, jos tämä toinen yli 25-vuotias otetaan puheisiin, niin ei mikään niin kuin äänekkäin tyyppi. Et aika semmoinen hiljainen oman tiensä kulkija, semmoinen kuva on hänestä tullut. Sitten tuossa on niin kuin tietysti semmoisia pelaajia, Hannolaa, Arsaloa, Tikkasta, jolla on sitä kokemusta, ja Ville Tikka ne varmasti menee siihen johtavien pelaajien lokeroon tässä joukkueessa ja tyyppinä, mutta niiden ulkopuolelta niin on niin kuin paljon tavallaan potentiaalia, mutta sitten voidaan sanoa, että ei tuossa liikaa ole semmoista materiaalia enää sitten pelaajien osalta, ketkä olisi todistanut olevansa sellaisia pelaajia, jotka pystyy niin kuin jokaisessa pelissä esiintymään tietyllä tasolla, että se taso heittelee niin kuin nuorilla pelaajilla aina heittelee. Lauri Laine, pidän häntä esimerkiksi erinomaisena hankintana tonne, mutta kyllähän hänenkin veikkausliigauralla on totuttu jo siihen Hongassa viime kaudelle, että se taso heittelee, sitten välillä voi olla niin kuin kentän kurko, mitä Kuopiossa tuntuu yleensä olen vieraissa pelaa, mutta sitten taas niin kuin liian usein on semmoisia pelejä, että ei oikein pääse esiin ja ei oikein pääse siihen peliin sisälle. Ja se koskee myös varmaan aika montaa muutakin pelaajaa tuossa jengissä, että kaiken pitää kyllä napsahtaa hyvin yhteen, jotta SJK siellä viidentenä olisi tuon kauden jälkeen, että mä koen, että noin nuorella joukkueella niin semmoisia tason heittelyitä ja ailahteluja tulee
tulee varmasti enemmän, mitä ehkä sitten vähän rutinoituneemmille joukkueille. Hyvin samaan tapaan ajatellaan, koska se olisi ollut mun seuraava kysymys just, että miten sä näet, että nuori joukkue pystyy pitämään sen oman tason, että lupauksiahan tässä on tosi paljon tässä joukkueessa. Mutta nimenomaan tämä, että tason ylläpitäminen, se esimerkiksi poistaa mut, että SJK ei ole yksi mestaruuden haastajista. Että se on enemmänkin just siellä lähempänä keskikastia, tai onkin keskikastia. Toi tietysti pitää mainita myös toi valmentajakuvio SJK:ssakin, että Toni Lehtinen on niin kuin päävalmentaja virallisesti JJK:sta, tuli takaisin SJK:han, mutta Steve Grievehän on pelillisen prosessin johtajana tässä niin kuin valtavassa roolissa. Ja hän oli tietysti SJK-akatemian päävalmentaja viime kaudella ja tuntee nämä pelaajat erittäin hyvin, ketä sieltä on nostettu ylös nyt, mitä on monta tässä joukkueessa. Et siinä mielessä varmaan helpompi siirtymä kuin ehkä normaalissa tilanteessa, jos mietittäisiin, että akatemian puolelta edustukseen olisi nostettu näin monta pelaajaa. Se pelityylihän muistuttaa ainakin mun silmää aika paljon sitä, mitä SJK Akatemia viime kaudella teki. Tässä tavallaan Grieve tulee olemaan isossa roolissa siinä, että miten SJK onnistuu ja miten nuo nuoret pystyy tulemaan sisään tuohon joukkueeseen. Miten sä näet hyökkäystilanteen? Rasmus Karjalainen, kuitenkin kovan luokan pelaaja, vaikka viime kausi ei ehkä ollut sitä, tai ainakin itse odotin, että olisi ollut ihan maalipörssin ykkösnimiä. Ja sitten siellä on Moreno, joka teki kuitenkin 11 maalia viime kaudella, niin pelaako samaan aikaan vai miten siellä tapahtuu? Niin, onhan sitäkin talven aikana nähty hieman, että ne samaan aikaan pelaa. Kyllä itsellä ainakin niin kuin semmoinen ajatus on, kun just katsoo tuota kokoonpanoa, että ehdottomasti noi kaksi kaveria pitää saada samaan aikaan kentälle. Jotenkin se pitää pystyä se joukkue roolittamaan sille, että Karjalainen ja Moreno pystyisi olemaan siellä samaan aikaan. Morenohan on pelannut hyvän talvikauden ja ollut niin kuin ehkä paras pelaaja tässä joukkueessa talven aikana. Karjalainen, hänellä oli aika rikkonainen se viime kausi. Toivotaan, että nyt ehjä kausi, koska kyllähän toi on niin kuin kuitenkin sit kärkiduona. Jos Moreno Karjalainen sinne samaan aikaan saadaan istutettua, niin onhan se potentiaalinen niin kuin tuho kaksikko vastustajille. Niin kyllähän toi Karjalainen ja Moreno semmoinen kaksikko on, että jos SJK ne saa samaan aikaan kentälle, niin siinä on semmoinen potentiaalinen tuho duo vastustajan kannalta. Et samaan aikaan, jos saadaan roolitettua ryhmitykseen, että pystyy pelaamaan avauksesta pelit yhdessä, niin siinä on semmoinen duo, joka ratkoo pelejä, ja se on ehdottomasti semmoinen asia, mitä SJK on toi nuori joukkue kyllä mun mielestä myös kaipaa. Ja saa nähdä sitten, mihin muotoon SJK sen muotonsa lopulta tekee, että siinäkin on monta vaihtoehtoa. Sitten jos on loukkaa, niin pystyy pelaamaan siinä yhdellä kärjellä, mutta kyllähän se nyt on, että jos sulla on todistetusti 10 maalin pelaaja joukkueessa, onhan se nyt hölmöyttä pitää penkille. Oma matematiikka kertoo näin. Näin se on. Sitten pitää vielä sanoa sananen tuosta maalivahtitilanteesta, koska se paljon puhututti SJK:ssa viime kaudella, että Roope Pauni on nyt näyttää olevan ykkösveskari, mutta vähän on kuulunut semmoista pikkulintujen viserrystä, että semmoinen Echeheri-kaveri, joka siellä viime kaudella pelasi, että hänen perässään oltaisiin kovasti, että saataisiin vielä täksi kaudeksi nyt koko kaudeksi lainattua, mutta katsotaan, miten sen suhteen käy. Mutta SJK saattaa olla siis, jos vedonlyöntiä miettii, niin ehkä tämmöinen ylipelattu joukkuekin alkukaudesta. Riippuen tietysti, että miten ne nuoret pääsee pelaamaan ja miten se peli saadaan huomioon, mutta voi olla paljon. Kyllä, ehdottomasti. Kiitoksia tästä. Nyt päästiin käsittelemään sitten keskikastia. Vähän oltiin veljen kanssa eri mieltä, joissain samaa mieltä, mutta niinhän se aina. Se olisi hölmö, jos kaikki olisi samaa mieltä, niin eihän se tulisi yhtään mitään. Se olisi tylsää. Hyvä, kiitoksia.